Nimi on Mikko Patana ja toimin Into Seinäjoen talouspäällikkönä. Lyhykäisyydessään vastaan Inton talousasioista, eli tilinpäätöksestä, kirjanpidosta, budjetoinnista, seurannasta, rahoituksesta ja siitä, että toimitaan lakisääteisten asioiden vaatimalla tavalla. Ja sen lisäksi sitten puolet ajasta suurin piirtein menee erilaisten kiinteistöasioiden parissa täällä Framilla, Seinäjoen yrityskiinteistöissä ja on myös Rytmikorjaama Oy:n toimitusjohtaja. Mä oon varmaan erityisen hyvä siinä, että mä oon harvoin tyytyväinen itseeni, eli yritän koko ajan parantaa ja ehkä myös siinä, että osaan nähdä ison kuvan ja tekemään nopeitakin päätöksiä. Mä innostun erilaisista päämääristä ja siitä sen matkan rakentamisesta sen päämäärän saavuttamiseksi.